keräilykolikko sopii hyvin lasten palkitsemiseen siinä mielessä, että se usein tämmöinen keräilykolikko aukaisee uusia maailmoita lapselle, tässä tapauksessa luonto. Nyt ollaan tultu kätkemään tämän viikon aaretta ja mulla on mukana todelliset asiantuntijat. No niin, retkikunta, nyt jaetaan tehtävät. Okei. Franssi, Topi, kartanpiirto. Onnistuu. Hyvä. Johannes ja Martti, vaalikaa tätä. Se on meidän aarre. Ja suojele sitä. Suojele sitä. Hyvä. Seuratkaa.